Niistä ajoista, kun Gran Turismo-pelisarjan taival alkoi PS1 vuonna 1997, Gran Turismo on kasvanut kunnianhimoisesta ajopelisarjasta urheilumaailman käsitteeksi. Ensimmäisen pelin ja siitä lentoon lähteneen sarjan taustalla on Polyphony Digital, jonka toimitusjohtaja Kazunori Yamauchi on avoimesti kertonut pelin kehityksen vaiheista. Ensimmäisen pelin kehitykseen meni 5 työlästä vuotta, joista osa meni kehitystiimin työstäessä samaan aikaan Motor 2 Grand Prix 2, joka puolestaan on kaukana siitä realismista, mihin Gran Turismossa on tähdätty. Kun sitten ensimmäinen peli meni kuin kuumille kiville, Polyphony innostui tekemään jatko-osan, joka siis on tämän videon aiheena. Gran Turismo 2 voisikin teknisesti pitää päivityksenä, jossa kaikki edeltäjässä hyvin tehty tehtiin paremmin ja isommin. Etenkin jälkimmäinen kuvaa asiaa parhaiten, sillä edeltäjän 140 auton sijaan tässä pelissä on lähes 650 autoa. Kontenttia pelissä on itse asiassa niin paljon, että se täytyy jakaa 2 levyyn, joista toisessa on pelkkä Arcade Mode ja toisessa Simulation Mode, joka käsittää varsinaisen pelissä etenemisen. Ikäväkseni joudun kuitenkin ilmoittamaan, että tässä videossa ette tule näkemään pelaamistani Simulation Modessa, koska... Niinpä. Mä olin lapsena täys idiootti, jonka päähän olisi pitänyt takoa, että videopelejä kannattaa mieluummin säilyttää niiden alkuperäisissä kansissa. Sitä vastoin tulette tässä videossa näkemään minun pelaamista Arcade-modella ja niillä autoilla, mitä mä esiteininä ehdin hommata Simulation-modessa. Niin kauan kuin mulla on tallella mun vanha pelitilanne, mä pystyn käyttämään autoja mun vanhalta virtuaalitallilta. Mut siis, Gran Turismo-pelejä ei oikeastaan kannata pelata, jos on tullut hakemaan pelkästään hauskanpitoa. Vaikka pelissä onkin Arcade Mode pelkkää vapaata kisailua ja aika-ajoja varten, ei peli ole kovin hyvä tarjoamaan niin sanottua vauhdin tuntua. Tää peli lienee myös ainut koko sarjassa, missä ajon taustalla soi täysin eri musiikki Euroopan, Yhdysvaltojen ja Japanin versioissa. Grafiikoista mun on myös pakko sanoa, että automallien päälle asetettu tekokiilto on tässä pelissä viety liiallisuuksiin. Ridge Racer 4 tai Gran Turismo 1 on mukavampi katsella, sillä PS1 ei kerta kaikkiaan ole sellainen konsoli, missä metallipintojen heijastuksia pystyisi mitenkään mallintamaan sillä tavalla kuin Polyphony oli ilmeisesti ajatellut. Se, että meillä on PS1 vain vähän pikseleitä käytettävissä tekstuureihin, eikä meillä ole niihin kunnollisia pehmennysfilttereitä toisin kuin Nintendo 64, tarkoittaa sitä, että tämän tapainen kiiltomallinnus ei yksinkertaisesti näytä hyvältä. Eli siis, kuten Gran Turismo-peleissä alusta asti, tässäkin pelissä pelaajan tavoitteena on oikeastaan päästä kaikkien lisenssitestien läpi, tuunata oma ajokki äärimmilleen, voittaa kaikki pelaajalle tarjotut kisat sekä ostaa talliinsa koko pelin autovarasto. Näin olen ainakin itse käsittänyt. Gran Turismo-peleissä läpipelaaminen kun ei ole läheskään niin selkeä käsite kuin suppeammissa ajopeleissä ja tasoloikissa. Aivan varmasti valtaosa sarjan pelien pelaajista vain hamuavat sitä unelmiensa autoa, kunnes he lopulta pystyvät ostamaan sen, jonka jälkeen he ajelevat sillä unelma-autollaan hetken jättääkseen sitten pelin pölyttymään. Paitsi että nykyään on tietenkin online-pelaaminen ja siihen liittyvät skenet, joihin en oikeastaan koskaan ole päässyt kiinni. En tosin itsekään vastustaisi ajatusta, että hommaisin sellaisen kunnon rattiohjaimen ja alkaisin tosissani kisaamaan netissä pelaavia vastaan. Tosin se myös pakottaisi rutistamaan vanhaa egoa vähän taaemmas, sillä aivan varmasti pelaajissa on koko ikänsä harjoitelleita, puhumattakaan ajolinjoista ja muista käsitteistä, joilla on ammattimaisessa autourheilussa ihan helvetillinen merkitys. No, kun Kela nyt helmikuussa päästi minut pysyvälle työkyvyttömyyseläkkeelle, niin nyt tässä voi suunnitella ensin velkojen lyhennystä ja sitten säästöä mahdollisiin rattiohjain ja muihin unelmiin. Mutta nyt annettakoon tilaisuus taas sille versiolle itsestäni, jota äänitin tarttuessani ainoaan jäljellä olevaan PS1-ohjaimeeni tämän aikanaan syntymäpäivälahjaksi saadun pelin tiimoilta. 2 kierrosta on ihan hyvä. Voitaiskaan Jensin koittaa ajaa vähän rallia. Mä oon näihin mun autoihin laittanut tämmösiä rallirenkaita, niin tämmöiselläkin periaatteessa pystyy ajamaan soratietä. Unohtamatta tietenkään tämmöstä Fiatia, joka siis on ihan helvetin hidas, mutta ihan sama. Tässä pelissä tosiaan on semmostakin, että oman autonsa riippuen mallista voi värjätä tämmöiseksi sponsoroiduksi. Vähän niin kuin mä oon tässäkin tehnyt. Tässä taas ei ollut mahdollista. Tää siis oli se auto, joka kuuluisasti kaatui siinä hirvitestissä. Oh yes, it's all coming back to me. Jessus sentään. Mä oon ehtinyt kaikenlaista keräillä itselleni ennen kuin multa hajosi se Simulation-pelilevy. Oi hitto, mun on kyllä joskus pakko etsiä itselleni semmonen edelleen kasassa oleva Simulation-levy. Haluan päästä taas ostelemaan näitä autoja ja virittelemään ja niin poispäin. Vois tulla halvemmaksi kuin hommata uusimmat PS5 ja Gran Turismo 7. No siinä oli sellaiset, joilla pystyisi ajamaan sorateillä. Jos nyt koetettaisin tällä mun ekalla autolla, mikä varmaan monelle on tässä pelissä ollut semmonen starttiauto, niin otetaan tämä ja tietysti Automatic vaihteisto.
Ja koska mä oon tätä peliä ehtinyt pelata aika lailla, niin mulla on tässä valittavana tyyliin kaikki tämän pelin ralliradat. Koitetaan mennä vaikka ylämäkeä ylös. Tähän on helppoa kuin heinänteko. Mä en oo sitten hyvä mitenkään driftaamaan tai sellaista. Mitä tähän Pikes Peakiin tulee, niin oikeastaan tää tässä pelissä esitelty versio, niin eihän tää kokonaisuudessaan kata sitä todellista kisarataa, vaan ainoastaan osan siitä. Kuitenkin on vähän säälittävää, että kun Gran Turismossa kuitenkin on pupsista haluttu mennä sinne realismin suuntaan, niin ne ei oo sitten kuitenkaan tätä mallintaneet uusimpiin peleihin, vaan ainoastaan tähän kakkoseen. No vähän kyllä paskamaista on, että mulla ei PS1 ole jäljellä mitään semmoista toimivaa DualShock-ohjainta, missä olisi niin kuin semmoset ohjaintapit, jolla tätä kaasuakin voisi painaa silleen asteittain eikä tälleen mustavalkoisesti. Se nimittäin helpottaisi ajettavuutta. Ei kyllä tunnu ihan niin kuin profiililtaan ralliautolta. Tämä kyseinen automalli on muuten vain parisen vuotta mua nuorempi. Tässä välissä voisin näyttää teille jotain tosi hassua liittyen nimittäin siihen, miten tässä pelissä ja yleisestikin PS1-peleissä koetettiin matkia semmoista Doppler-efektiä, jossa lähestyvän auton ääni on korkeampi kuin etääntyvän. Ja mä nyt samalla haluan ikuistaa tän ennen kuin tämäkin pelilevy tuhoutuu, sille Broidin kanssa naurettiin tälle esimerkille ihan kippurassa aikanaan. Sitten jotain vähän klassisempaa kisailuajoa. Näiden eroa mä en oo koskaan tajunnut, mutta mä oon kuitenkin aina ottanut tän racingin. Ja ihan vaikka symbolisesti tästä arcade-moden ekasta radasta. Se on sääli, kun tätäkään ei ole renderöity noihin uusimpiin peleihin. Ja tääkin on semmonen paikka, mikä on ainoastaan tässä GT2. No, saas nähdä miten onnistuu näillä nuolinäppäimillä, kun pitää tälleen pitää tälleen niinku taputella näitä näppäimiä, kun ei oo tappiohjausta käytössä. Ja sitten tässä pelissä muistaakseni on catch-up-ominaisuus, että vaikka minä olisin kuinka taitava tai huono, niin taakse jäävät vastustajat nopeutuvat, ja jos minä vastaavasti jään taakse, niin edessä olevat vastustajat hidastuvat. Esso! Tää on näillä nuolinäppäimillä aika tämmöstä niin kuin nuoralla tanssimista tää auton ohjailu ja vastustajien pitäminen takana. Niin ja tosiaan, kaikilla paitsi sun ohjaamalla autolla, niin niillä on yksi ja sama moottoriääni. No voi vittu, tää kisa taidettiin hävitä. No taidetaan päästä edes kolmanneksi. Tää peli on siitäkin ainutlaatuinen, että vaikka tää Seattle Circuit on ollut muissakin GT-peleissä, niin jälleen kerran vaan tässä kakkosessa sitten on tämmösiä lyhytversioita Seattlen radasta, samoin kuin tän Roomaan sijoittuvan kuvitteellisen kisaradan suhteen. No, saatana. No, nää nuolinäppäimet on ihan pyllystä. Come on, eiks mulle tuu yhtä voittoa tässä videossa? Aina kun mä koitan tyrkätä jonkun auton sivuun, niin se ehtii just kääntyä pois mun nenän edestä. Yksi mun lempiautoista ylipäätään on tää Plymouth GTX. Ja mun harmiksi tääkään ei oo missään muussa GT-pelissä kuin tässä kakkosessa. Ja tää on siis tämmönen äärimmilleen viritetty muskeliauto, jossa ei oo kuin 3 vaihdetta. Kiihtyvyys on hyvä, mutta huippunopeus on aika rajoitettu. Ja sitten taas yksi legendapaikka, mitä ei käsittääkseni oo edelleenkään tuotu takaisin Gran Turismo 7, ja joka on vain ja ainoastaan kakkosessa. Mitä helvettiä? Ei tällainen auto voi mitenkään pärjätä tommosia superautoja vastaan. Se vaan niinku mittaa näiden hevosvoimien mukaan, että mitä autoja laitetaan sua vastaan, mutta kuten näette, niin tää on tosi kömpelö niin kuin kiihdytyksissä ja semmoista. Moottori vaan huutaa, mutta auto ei meinaa millään lähteä liikkeelle ennen kuin on jo liian myöhäistä. Ja nyt tilanne on jo tämä.
meitsi on vikana ja kaukana muista. Tää kyllä nyt muuttui kisailusta lähinnä tämmöiseksi esittelyajoksi. Missäs ne ihmiset on? Sitten yksi hulluimpia autoja, mitä mä voisin tässä samalla näyttää, kun nyt tässä ollaan, niin Renault Espace F1. Ja siis kuten toi F1 sanoo, niin tämä ei ole tavallinen tila-auto, vaan tää on tämmönen Renault johonkin, en nyt tiedä mihin. Olisiko ollut johonkin jonkun vuosijuhlan kunniaksi tekemä kokeilu, jossa ne laittoi tämmösen Espacen runkoon ihan kunnon formulamoottorin ja sitten ne koeajeli sillä ihan niin kuin ammattiajajan toimesta. Voitte katsoa YouTubesta videota, ellette mua usko. Mut kuitenkin. Jos mä oikein muistan, niin tää oli semmonen auto, millä pystyi niin kuin takuu varmasti voittamaan kaikki kisat, vähän niin kuin toi Suzukin Escudo. Oh yes, bring it on! Eipä kauaa kestänyt, niin mä oon kaikki jo ohittanut. Nyt tää on kiinni enää siitä, että mä hallitsen tän auton tarpeeksi hyvin. Jos mä hallitsen. Kyllä tässä kuitenkin on suht hyvä pito, niin että tää ei kauheasti rupee niin kuin luistelemaan. Ja sitten tää kuuluisa korkkiruuvimutka. Pitää jo ennen tätä mäen huippua alkaa vähän hidastamaan ja... Noin. No, menihän se niinku semi-hyvin, vaikka ehkä liikaakin tuli hidastettua välissä. Mut kuten näette, niin tässä on kiihtyvyys aika helvetinmoinen, että vaikka takaa tulevat saavuttaisivat heti mutkan lopussa, niin kyllä tällä aika nopeasti pystyy karistamaan noi takana olevat. Enkä mä oo edes virittänyt tätä muistaakseni mitenkään, vaan tää oli siinä pelin autokaupassa ihan tällaisenaan tämmönen. Ja mitä olisikaan GT-aiheinen video ilman Escudoa, paitsi että tätä autoa ei aikanaan ollut GT1. Voisin tässä esitellä taas yhden radan, mitä sitäkään ei ole kopioitu muihin GT-peleihin, tämmönen kuin Rome Night, jolla siis on täysin oma layouttinsa, vaikka sekin perustuu periaatteessa Rooman kaupunkiin. Aikanaanhan mä sain tän pelin semmosella tavalla, että me oltiin veljen kanssa toivottu mulle synttärilahjaksi sitä alkuperäistä GT1, mutta sitten mä olinkin saanut synttärilahjaksi tän GT2, mikä varmaan taisi olla ihan hyvät sekä, koska tässä GT2 kuitenkin on kaikkea paljon enemmän. Jumalauta, tää on nopea. Mitä helvettiä, tän pitäisi olla vaikein vaikeustaso ja kuitenkin kattokaa nyt tota karttaa tossa. Mä oon täällä punaisena kaukana edellä ja suurin osa vastustajista laahaa jossain perähikiellä. Nyt tais onni kääntyä. Todellakin kääntyi, koska nyt tässä autossa on tää akselisysteemi hajonnut niin, että mä en pysty kunnolla kääntymään oikealle. Tai mikä lie. Mistä minä nyt tietäisin, millainen vaurio aiheuttaa sen, että auto ei pysty kunnolla kääntymään tiettyyn suuntaan. Kun toi ajokouluttautuminen on niin saatanan kallista, että en mä oo saanut ajokorttiakaan hankittua. Ja nyt kyllä laitetaan vittuun tämä damage. Niin ja tosiaan, sehän on oikeastaan semmonen julkinen salaisuus, että tässä GT2 oli alun pitäen tarkoitus olla drag racing mode, eli semmonen ajotila pelkästään kiihdytysajoille. Mutta koska tekijöiltä loppui aika kesken, niin drag mode laitettiin hyllylle, mutta kuitenkin siinä tuoksinnassa lopulliseen peliin jäi jäljelle tämmösiä drag-autoja, jotka siis kiihtyy ihan helvetin nopeasti ja joissa kääntyvyyskin sitten on sitä luokkaa, että ei tämmöisellä missään Rooman kaduilla ajella. Vaikka mä ottaisin tämmösen testikurssinkin tästä, niin tää ei vaan käänny oikein kunnolla. Ja minkä helvetin takia tää peli suosii tämmöstä pilvistä tylsää säätä? Ja en nyt sitten tiedä, että olisiko tämä lopulta se pelin NS-nopein auto, koska vaikka tossa Escudossakin on ihan kiitettävä kiihtyvyys, niin mä oon kuitenkin huomannut joskus, että tällä pääsee niin kuin yli 400 kilsaan tunnissa. Voi jumaliste, tässä on kyllä pitoa niin, että meinaa koko auto mennä kohta kumoon. No on nyt hiljaa siellä, saatana.
Ja 400 ylihän tässä mentiin. Tää on kans yksi semmonen. Tää oli joku tämmönen ihme konseptiauto. Tässä pelissä ei edes mainita, että minkä valmistajan, mutta kuitenkin. Tää on ajo-ominaisuuksiltaan, vaikka tää näyttää tosi näyttävältä, niin tää on ihan helvetin paska. Tykkään kyllä tästä moottoriäänestä tässä. Mut siis joo, tässä alatte huomata kohta. Slaidaa ihan helvetisti ja sit se alkaa tälleen väpättää tommosissa kallistetuissa mutkissa. Ei tällä vaan voi tehdä tämmösiä niinku kallistettuja mutkia tai mitään mutkia jostain syystä. Tää rata on siitä erikoinen, että tää on ollut 2 GT-pelissä, eli tässä GT2 ja sitten 3 remasteroituna. Ja päättyköön tämä pelisessio tällaiseen kisaan, eli George Viper GTS:llä muita vastaan Trial Mountainissa. Vaikka tää auto sinällään on mun lempiauton tämmönen racing-versio, niin tässä on vähän valitettavan huono tää pito ja hallittavuus. Mutta ei näköjään niin huono, ettenkö mä voisi jotenkuten pärjätä tässä, jos mä vaan nyt en sössin näitä driftauksia, mitä tässä voi tulla. No se sitten tästäkin kisasta. Gran Turismo 2 ei mennyt kuin 2 vuotta, kun pelin seuraaja PS2 ilmestyi jo kauppojen hyllyihin. Parannus grafiikoihin oli sellaista luokkaa, mitä ei nykyisillä konsolisukupolvilla oikeastaan enää huomaa. Jo yli 10 vuotta vanha Gran Turismo 5 näyttää sekin ihan helvetin hyvältä vielä nykyään. Yhtä hyvin samaa peliä voisi vain päivitellä ja laajentaa, mitä on kyllä tehtykin PS3-peleistä alkaen. Graafisesti videopelit on vain nykyään niin hyviä, että näin PS1 äärellä kasvaneen näkökulmasta tuntuu aika hassulta, että keskenään samannäköisiin peleihin ahdetaan vuosia kehitysaikaa. Gran Turismo 7 tehtiin mun mielestä Trial Mountain rataan aika paskamainen muutos. Miksi vitussa tää luonnontilainen alue piti täyttää tunnelilla? Toinen muutos, mikä esiteltiin jo Gran Turismo 4, koskee High Speed Ringiä. Mä olisin todellakin halunnut pitää tämän paikan sellaisena, millaisena sitä tarjottiin pelaajille Gran Turismo 1 ja 2. Kuulemani mukaan pelisarjaa ollaan kuitenkin viemässä siihen suuntaan, että pelaajat saisivat virtuaalisesti kisata oikean maailman paikoissa, eivätkä äsken mainitut radat siis ole oikeita, vaan Hölifenin omaa keksintöä. Gran Turismo 2 varmaan mieleen painuvimmat oikeasta maailmasta otetut radat ovat Laguna Seca Raceway, jossa kilpailijoiden taidot joutuvat todelliseen testiin niin sanotulla korkkiruuvimutkalla, sekä Pikes Peak International Hill Climb. Toistaiseksi Gran Turismo 2 on sarjansa ainoa, jossa on esitelty tämä Yhdysvaltain Coloradon osavaltion Pikes Peak-vuori. Gran Turismo 2 on myös sarjansa ensimmäinen, johon tuli mukaan ralliautoilu sorateillä. Ralliautoilua on kuitenkin paremmin mukailtu nimenomaan siihen erikoistuneissa peleissä, kuten Colin McRae Rallyssä tai VRC-ajopelisarjassa. Mutta se olkoon taas oma keskustelunsa jossain toisessa videossa, joten eiköhän taas sanota, että näkemisiin, kuulemisiin ja pelaamisiin.